Urheiluhiira Jolhakala tässä. Morjes. Onko sulla koskaan semmoinen olo, että putkirullat on liian kevyitä, ne ei pureudu tarpeeksi syvälle? Onko se semmoinen tyyppi, että kun sä meet hierontaan, niin sä haluat aina semmoista napakkaa hierontaa ja toivoisit, että se hieroja pääsisi vähän syvemmälle? No, nyt mulla on esittelys Rumpler Rolleri. Tämä on kaikkein napakin, kovin, terävin putkirulla, mitä löytyy. Elikkä tässä on aika kapea halkasia, jolloin se pureutuu syvälle. Tämä on kovaa tämmöistä kumia, joustaa pari milliä, ja ne kiilamaiset nystyt pureutuu mukavasti syvälle. Ja mä oon huomannut, kun noita putkirullakursseja on vetänyt, että tähän on tykästynyt yleensä lihaksikkaammat, rotevammat kaverit, jotka on just semmoisia, että se kroppa on aika jähmeet ja jäykkää, pitää päästä syvälle, pitää päästä napakasti. No näytän nyt sulle muutaman kehon kohdan alueen paikan, missä tämä Rumpler Roller on kaikkein parhaimmillaan. Yksi on niska, tai kallon pohja. Ihan täällä ylhäällä, niin täällä näin on mukava, kun pääsee tuonne syvälle oikein niitä kipupisteitä tuolta kaivelle, ja se onnistuu näiden nystyjen avulla. Elikkä selin makuulla, rulla tuohon alle. Ja sitten etsii sen, tai laittaa pää semmoisen kohtaan, missä se nysty osuu just sinne makosaan junikohtaan. Ja sitten ensimmäinen juttu on ihan olla paikallaan, hengittää syvään. Etenkin jos on tosi kipeä se kallopohja sieltä. Sitten jos tuntuu, että okei, no nyt tässä pystyy liikkumaan, että se pahin jännitys lähti jo. Voi käännellä päätä siinä päällä. Muuttaa sen paineen kohtaa. Saa koko niskan tuolla käyty läpi. Ja sitten jos tuntuu, että haluaa päästä vähän syvemmälle, pureutuu tarkemmin siihen jumiseen kohtaan siellä. Niin sit hakee taas sen nystyn oikeaan kohtaan, ja itse mullekin löytyy tosta oikein makosa kohta. Ja sit voi käsillä nytkyttää tätä rullaa edestakaisin. Elikkä saa painettua sillä nystyllä, kiilamaisella nystyllä sinne, ja sit se pieni edestakaisin nytkyttävä liike. Elikkä kuvittele, kun sä menet hieroalle, se löytää sieltä syvältä sen makosan kipupiste jumikohdan, ja sit pieni liikutus siinä, nytkytys siihen, niin kyllä lähtee. Toinen hyvä sitten tämän Rumpler Rollerin kanssa on pakara. Pakarassa on paljon lihasmassaa, sen pitäisi mielellään päästä sinne syvälle. Elikkä sitten ihan istumaan tähän rullan päälle ja silleen, että lähdetään istuinkyvyn kohdalta. Elikkä kun sä istut tuolilla, niin se luinen kohta täällä, mikä osuu sinne tuoliin, niin siihen kohdalle siitä rullaus alaselkää kohti, ei ihan alaselkään asti, vaan tuonne lantion yläosaan. Ja eri kulmissa myös tänne sivulle. Ja sitten kun halutaan oikein päästä syvälle asti, niin nosta käsiteltävän puolen jalka tuohon polven päälle. Silloin me saadaan vähän tuo lonkka aukeamaan. Ja silloin pääsee oikein sinne syvälle makosasti. Etenkin nuo nystyt painautuu sinne syvemmälle, terävä se kiilamainen kärki siinä. Niin täällä pääsee sitten kutittelemaan niitä triggeripisteitä, kipupisteitä ja oikein niitä mehevimpiäkin jumeja siellä. Sitten on myös etureisi. Elikkä tässä etureisin kohdalla nyt sitten haaste onkin se, että tulee aika paljon painoa tähän päälle, joten jos sun etureisi on tosi arka, kipeä, niin tämä Rumpler Rolleri on todennäköisesti alkuun vähän turha paljon. Mutta jos sulla on semmoinen olo, että sä haluat päästä siellä etureisin syvällä, että se pitää saada ihan syvimpiä kerroksia meidän auki, niin sitten rumple on hyvä. Lähtee tuosta polvilumpion päältä, laitat sen verran painoa, mitä kärsii, silleen, että kroppa pysyy vielä rentona. Saa tuntua napakalta, mutta kroppa ei saisi jännittyä. Tarkoitus on rentouttaa kroppaa, ei jännittää. Ja sitten vaikka alkuun ensimmäinen kierros, hidas rullaus tästä läpi. Ja sitten kun se nysty osuu just sopivaan makosan kohtaan, niin pysähdy siihen. Hengitä syvään. Ja jos tuntuu, että se oikein tökkää, tuntuu, että nyt on semmoinen jumikohta, että se ei niinku rullakaan mennä rullata sitä läpi. Niin sitten voit kokeilla nostaa nilkan ylös, koukistaa polven ja takaisin rennon. Eli etureiden lihakset venyy ja supistuu, saadaan liikettä sinne kudoksiin samalla kun painetaan sinne. Tämä on oikea teholiike. Jos sulla on sellainen olo, että etureidit on kireet, niin tarvitsee saada auki, toi toimii erityisen hyvin. Ja tämä Rumpler Rolleri on tällä hetkellä silleen, että mun tietääkseni tätä ei ole tällä hetkellä Suomessa myynnissä, ainakaan tätä kovaa versiota. Tästä on sellainen samannäköinen. Vähän samannäköinen rulla on nähnyt, mikä on kuitenkin semmoinen tosi pehmeä, mutta tämä on
oikeasti kova napakka. Ja mulla on nyt mun viimeinen varastoerä, mitä mulla on tätä, myynnissä tuolla verkkokaupassa. Ja ilmaisella postituksella, joten jos sä haluat napakamman rullan, tuntuu, että kaikki muut rullat on liian kevyitä, sä haluat päästä oikein syvälle avasta, niin syvimmätkin jumit, sulla on paljon lihasmassaa, että pitää olla napakat otteet, niin tää sopii sulla. Ja jos haluat nyt ostaa tän, käy tsekkaa tosta verkkokaupan linkki. Tosiaan nyt se loppuvarastoerä, mitä mulla on, ilmaisella postituksella kotimaahan, plus tätä ei mun käsittääkseni tällä hetkellä muualta Suomesta ainakaan saa. Käy tsekkaas linkki tuosta videon lisätiedoista. Palataan seuraavalla videolla.